Tervet kyllä Mika videot kanssa vaille uudettiin. Nyt matkalla Mikalla on Kripalla, tavataan siellä ja sit lähdetään sitten eteenpäin. Ja mulla on reppukin mukana. Tää on mun kouluajalta. Varmaan kolmas luokasta sitten. Että sellainen päivä nyt tulossa ja... On muuten hyvät nuo lähtevät junat, kun tullaan. Moi katso! Moi myyjä kattoo meitä. Wow. Sellainen. Hei, me ollaan nyt täällä Triplassa. Täällä juna-asemalla ja laiturilla 8. Ja... Haluatko Mika kertoa vähän, että minne me ollaan menossa? Joo, eli olemme menossa Kauniaisten metsiin samoilemaan ja tutkimaan tällaisia puita ja muita näyttelyksiä sieltä löytyy. Me käytiin just äsken Liitissä ostaa mulle pientä välipalaa. Oli alle 2,5 euroa oli suklaalevy, pieni suklaalevy, sellainen juusto, pekonen croissantti ja sellainen 0,5 litran pissu, kyönäis sellainen pissu. Ja aika halpa oli välipala. Että tämmönen pensas tuli vastaan täällä. Missä me oltiinkaan? Kauniainen. Ai Kauniainen? Joo. No ei ihme, että on tämmösiä kauniita pensaita täällä sitten. Aikaisen veroinen kukka. Nyt ollaan täällä hautausmaan mielenkiintoisia hautoja on kyllä täällä. Kumminkin niin hautausmaa läpi kun kuljemme seikkailen täällä Mikan kanssa ja joo, matkalla tonne metsikköön ja hieno tuo ilmatie. Nyt tuli mukava viileä kuin varjossa. Mä mietin, että tässä vähän kuvailee, kun me ollaan tässä. Eikö normaalisti? Niin. Niin. Mä en aina tiedä paljon niin. omia improsaa tehdä. Mä yritän aina, kun mä oon vierasvideolla. Niin. Vähän niinku, niin. Ei mitään liikaa semmoista. Niinku, on vähän niinku eri katsoja kunta, niin voi. Niin. Joo. Niin on tottunut siihen. Niin. Ne ei tunne sua vielä oikein kunnon hyvin. Sä oot uusi hahmo niille. Niin. Silleen, että... Wow. Oli syttynyt. Taisi jotain. Mä taidan ottaa sitä välipalaa varmaan nyt. Laitan puhelin näppärästi. No. Tässä onkin hyvä välipala hetki. Näin niin voisi esitelläkin. Ei muuta löytyy tämän Saskian tämmöstä joku vissyä ja sit niin kuin mä sanoin, tää croissantti juttu, sämpylä. Ja sit tota löytyy tää suklaalevy. 60 senttiä vaan tällainen 100 grammaa suklaata. Hyvä diili sanoisin. Siellä on jännää metsää paljon. Mikä vittu? Paljon jännää tutkittavaa. Nyt se meni selälle. Ei mennyt. No, ei se perhonen oo. Et kyllä ainakaan vittu jalalla. Tollanen hyi saatana, jos tollanen tulisi jalkaan pitkin. Hyi vittu, mä sanon. Kai se menee ohi. Kyllä joo, mutta... Tutkimaan metsän ihmeellisyyksiä. Näet sä vielä missä? Se on jossain Apilan kanssa leikkiä, missä tossa missä on.
Niin joo, tuo, tuossa tuli. Joo. Näin se joo. Hyi vittu. Mä en tiennyt tällaisia jotain. Mennä joo. Joo, tota noin täällä kävellään nyt. Ja ollaan nyt tota noin kävelemässä tuonne Mikan luo, niin mennään sinne vähän niin. Mä oon ottamassa nyt tota noin vähän vissuja täältä repusta. Kunhan nyt vetoketjun löytää. Upea vaahtera, upea vaahtera. Ui, nyt on upeat vaahterat. Vittu on upea. Oi luo joku vesi, joku hiomaa on hyvää. Hyvää tämmöisellä saa. Jos käytiin tuossa Alepassa, oli tosi kivan näköinen Alepa. Tosi tunnelmallinen, olisi kiva tuossa varmaan tuossa enemmänkin käydä. Tosi kivan näköinen tuo Alepa oli. Ja... tämmönen mehujäänäpa, tämmönen Twister Cosmic. Niin, laitetaan jännä färit, kivat tuoksune, marjan ja tuoksune. Aletaan nyt testiin tästä näpeästi. Tosi kiva marjanen maku. Ja raikas, niin suosittelen ehdottomasti tämmöisiä kuumaa sähä, niin aivan fantastinen. Jos ei ne tee mitään, niin miksi et saa maalle? Niin. Smokekin on parempi. Ihme ode. Tai mä tiedän sen näkyy oikein nimen, mutta ei sanota. Mut joo, kumminkin niin, nyt ollaan täällä Mikan luona. Mika istuu siinä. Me katsotaan... Täällä. Me katsotaan tota noin... Niin, lapsi NHL. Ui. Siellä huikeat matsit. Syötä Niilo. Mene. Ui. Ei. Miksi tuli tiellä siihen? Niin. No niin. No joo, ja täällä on tää... No niin. Jäävettä on siinä. Ei voi mitään. Niin, tämmöset täällä ja... Oho, nyt on sumea. Ja... Joo, että katsotaan, että miten pitkä päivä tässä tulee, niin ei ole mitään kiirettä ja ainakaan kotiin. Niin. Mutta joo, tämmöset täällä tunnet. Lähellä oli. Ai. Kohta jäävettä ja siitä. Tai nyt mä otan ihan kohta, kun mä lopetellaan tämän videon, niin laitan jäävettä sitten suuni. Joo, tota noin. Nyt on hyvin jännä toi Niilon tota noin. Niilonkaan toi peli tota noin, niin se on ihan hauska peli on ollut nyt tähän asti, että Niilo on hyvin pelannut ja katsotaan nyt miten tässä käy. Voitto tulee! No, älä nyt vielä ole niin varma. En yllättyisi just. Mä yritän valaa Niiloon uskoa. KK, koska... kolmas K ei tekisi maali pari vielä. Mitä nyt taas? Mitä tuli? Ti. Ui, tolppaa. Kohta tulee maali. Hurja. Oi! Ai, se otti maali. Ei otti maali. Kohta tulee maali. Hyvä poikittaisyöttö, nyt! Oi, ti. Nyt pyörii taas. Ei nosta. Odotetaan, että tulee porukkaa.
Ei, no joo, vietiinkin. Mitäköhän nyt ei nyt tuu niitä hyviä paikkoja? No. Oi, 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 pantaa joo, heti kun alkaa kuvaamaan, niin ei tapahdu mitään tossa sitten. Mä yritän kuvata jotain reaktioa, mutta kun ei sit kun laittaa kameran pois, niin sitten tulee jotain. Sitten alkaa tapahtua. No joo, nyt lähtö Mika tai nyt tulla junassa Helsinkiin. Mika halusi vielä saattaa Helsinkiin päin, niin se on noin tässä matkalla mukana. Joo, Helsinkiin päin tässä junassa ja mukava päivä on ollut. Katsotaan siitä sitten kotimatkalla lisää, jos mä muistan. Hyvää huomenta, mutta tämä onkin video lopussa, niin mä unohdin ihan, että ei eilen jaksanut videota laittaa YouTubeen ja sitten mä unohdin ihan kuvata eilen niitä mitä me ei ole oikein vähän eilen tehty, että fiilikseen, minkälainen se päivä oli mun mielestä. Niin joo, se oli kiva päivä ja lähdettiin siitä, Tripola tehtiin se uuden sinne Lidliin ja osoitti mulle ne välipalat ja lähdettiin sitten junalle sinne Kauniaiseen. Sieltä sitten käveltiin sinne mettässä käveltiin ja sen laavun ohi, missä oli Teponkaan ollut. Sitten oltiin siellä hetki ja sitten käveltiin sinne Mikan luo. Ja oltiin siellä sitten loppuaika. Se on melkein 4 tuntia varmaan. Tai 4 tuntiakin taisi olla jopa. Tai vähän alle. Alle ja katsottiin vähän Niilonivää ja tällaista. Ja niin oli ihan oli kiva. Kiva päivä. Kiva päivä ja ensi viikolla tavataan taas uudelleen. Niin. Joo, mutta ei mulla täällä. Että siinä välissäkin Mikankin ääni meni niin kuin tälleen. Tälleen, mikä vähän jännä juttu. En mä tiedä, miksi mulla on ääni mennyt, mutta ja miksi Mikalla, kun ei se varmaan multa ole Mikalle tullut, koska ei se parissa tunnissa se varmaan kerkeä tulla viskeä. Mutta kumminkin. Kumminkin niin joo. Niin. Mutta ei mulla ole mitenkään, mulla on kuin tässä kurkussa nyt vaan on, että ei ole kuumetta, ei ole mitään muuta. Kurkku on jotenkin nyt kipeä, että jotain lämmintä juomaa, onko se kaakaa, ui, se oli hyvä. Mut joo, eilen oli kiva päivä. Tässä video tapahtumat oli kivoja. Palataan taas. No. Varmaan olisikohan tänään uuden videon parissa. Ai niin, mä menen viikonlopuksi isille, niin katsotaan tuleeko video. Tuleeko edes videota? Niin, sekin voi olla. Tilatkaa Miikan video. 2